Okei, mä kerron tästä seuraavasta biisistä pienen tarinan. Tiesittekö te, että Jimi Hendrix on puoliksi suomalainen? Ennen aikaan oli semmoinen laatulehti ilmeisesti kuin Nykyposti, muistaako kukaan? Se oli samaan aikaan kuin Rattoja, Jalluja ja muuta. Nykypostissa oli semmoinen juttu, että ahvenanmaalainen kalastaja Janne Henriksson, hän on Jimi Hendrixin isä. Kyllä, siinä oli Janne Henriksson, oli käynyt juuri oikeaan aikaan New Yorkissa. Ja siitä nyt Jimi Hendrixin ja omien puheittensa mukaan. Ja katselin niitä valokuvia, niin täytyy sanoa, että yhdennäköisyys oli ilmeinen. Janne seisoi siinä niiden rysiensä keskellä. Muistakaa tämmönen pieni faktatieto Nykypostista. Soitan yksi Hendrix-biisi tähän loppuun. Kiitos paljon. Kiitoksia.